Hyvä, tallennus on käynnissä. Transkriptiota ei tarvita. Hyvä. Sitten käydään asiaan. Elikkäs hyvää iltaa. Tuossa näkyy 50 kuulijaa olevan tällä hetkellä linjoilla. Elikkä hyvää iltaa Suomi Melo ry:n ja omasta puolestani. Äänessä on Nuutisen Pasi. Toimin tässä esittelytilaisuudessa tavallaan puheenjohtajan ominaisuudessa hetkisen, kunnes kohta luovutan puheenvuoron muille. Tässä tilaisuudessa tosiaan tarkoitus esitellä 38. Suomi Melo-tapahtuman melontareitti. Eli tapahtumahan melotaan tulevana kesänä kesäkuun toisella viikolla perinteiseen tapaan. Tällä kertaa reitillä Ähtäristä Poriin. Viime vuonna vastaavaa esittelyä pidettiin pari viikkoa aikaisemmin, oli muistaakseni 17. päivä tammikuuta, mutta ihan hyvissä ajoin ollaan nyt tätä ilosanomaa teille välittämässä. Ilmoittautuminen tapahtumahan on jo käynnissä ja toivotaan ja uskotaan, että tämän ensiesittelyn myötä niin ilmoittautumistahti siellä kiihtyy. Siellä vielä helmikuun ajan on tämä edullisin osallistumishinta, mikäli ilmoittautuminen tapahtuu tosiaan helmikuun loppuun mennessä. Ja semmoisia toiveita olisi tähän tilaisuuteen, että mikrofonit ja kamerat pidettäisiin tuossa kohta esittelyn aikana suljettuina. Vinkkejä, yhteystietoja, ideoita reitistä, vaihtopaikoista toivotaan sähköpostitse, eli kirjallisena suoraan Hellströmin Karille, eli meidän toiminnanjohtajalle. Se on opittu noista aikaisemmista esittelyistä, että mikäli näissä tilaisuuksissa niitä aletaan kertomuksista kirjaamaan tai sanallisista esityksistä kirjaamaan ylös, niin jotain olennaista niistä jää aina puuttumaan. Niin lähettäkää meille vinkit, yhteyshenkilöt, mitä teille tuleekaan mieleen tuosta reitistä, niin lähetelkää niitä meille kirjallisena. Ja toisena toiveena se, että mikäli tuossa reittiesittelyssä tulee esiin yksilöityjä vaihtopaikkoja, missä tullaan pysähtymään, niin toivotaan, että pidättäytyy sitten vielä yhteydenotoista ja paikkavarauksista näiden vaihtopaikkojen suhteen niin kauan, kunnes meillä on neuvottelut viety siihen pisteeseen, että Suomi Melo ry on se taho, joka sopii siitä, että siellä vaihtopaikkatoiminnot järjestetään ja on sovittu yksityiskohdat näihin palveluihin ja hintoihin ja ajankohtiin, niin tämän jälkeen avataan tavallaan sitten mahdollisuus tehdä näitä varauksia näihin vaihtopaikkoihin. Eli ei vielä tämän esittelyn perusteella niin yhteydenottoja vaihtopaikkoihin, mikäli siellä yksilöityjä tietoja näistä nyt esittelyssä tulee ilmi, niin rauhoitetaan tuo reittisuunnittelu vielä tällä erää. Ja tänä vuonna reitin suunnittelusta on vastannut meidän toiminnanjohtaja Kari Hellström. Päästän Karin kohta tuon esittelyn muodossa ääneen ja palaan sitten, kun tuo esittely on pidetty. Arvio on, että tässä nyt tunti ehkä hieman alle menee, niin käydään karttapohjalla tuo reitti läpi. Minulla ei tällä erää muuta. Lopetan tuon ruudun jaon. Tuossa vielä näytän nuo Karin yhteystiedot, ottakaa ne siitä ylös. Voin vilauttaa noita vielä sitten esityksen päätteeksi, jos teillä jotain informaatiota, mistä meille voisi olla hyötyä, niin on, niin voitte niitä sitten lähetellä tai soittaa suoraan Karille. Mutta hyvä. Kari, ota ruudunjako ja avaa mikrofoni, niin päästään reittiin käsiksi. Ole hyvä, Kari. No niin, tervetuloa. Ja mulla kiertää nyt tää hetki vaan. Tänne päin kuuluu sinun puhe, Kari, ihan selkeästi.
Syystä mulla kiertää tämä kone nyt tosi hyvin, että katsotaan miten tästä tulee. No nyt kiertää kyllä ihan huolella. Onko sulla kaiutin siellä päällä jossakin taustalla? Ei pitäisi olla, ja sitä mä tässä katson telkkaria, mutta sen ei pitäisi vaikuttaa. Kato, mä vaihdan vähän paikkaa. Joo. Varmuuden vuoksi yhteydethän testattiin tuossa muutama tunti sitten, ja silloin kaikki toimi moitteettomasti. Tätä se on, kun tälleen etänä puhutaan. Pieni hetki, niin katsotaan, jos saadaan ääni häiriöttävissä. Paljon parempi. Okei, tuolla on joku nyt, joka sotkee mulla. Okay. Kyllä siellä kiertää edelleen, mutta kyllä selvä minun mielestä saa. Hetki vaan. Mä laitan tosta niin. Mikä häntä sieltä äänestä tulee, mutta nyt ei voida mitään. Vielä kun saat sitten näytönjaon päälle. Niin... Mä vaihtelen täällä huoneita nyt, katsotaan miten tässä käy. Taas. Mennään kerrosta ylöspäin. Vieläkö kaikuu? Pikkusen sieltä tulee häntiä. En tiedä mistä nyt. Joo. Okay. Mä kokeilen saada ton näytönjaon nyt päälle. No niin, tuliko sinne näkyviin? Odotetaan hetki, kunhan tänne asti ehtii. Ei vielä. Noin. Pasi, näkyykö siellä? Ei näy vielä. Tässä nyt tuossa keskustelupalstalle tuli vinkki, että jos sulla on kannettava tietokone, niin oma kaiutin kokonaan pois päältä. Niin... No. Jostain kaiuttimesta se kierto lähtee. No, kuuluuko nyt sinne? Kuuluu. No, mä en nyt kuule. Mitä tässä nyt kuulostaa? Nyt kuuluu oikein hyvin. Joo, ja mä en kuulu oikeasti mitään, mutta oota, mä pienennän tätä vielä vähän. Niin. Ok, mutta nyt sen pitäisi olla, täällä päässä näyttää, että jako on päällä, mutta niin. Joo, ei ainakaan minulle vielä. Hetki. No nyt näyttää lupaavammalta. No nyt niin. näkyy. Okei. Se siitä saadaan nyt äänet jollain tavalla toimimaan. Niin, eli tässä on se meidän Suomi-Melo-reitti ensi kesälle. Ja sen verran mitä Pasi tuossa sanoi ja kertoi niistä sopimisista, niin täällä on osastaan tosiaan sovittu ja osasta näistä reitin vaihtopaikoista niin ei ole sovittu ja sitten taas vaihtopaikan toimija ei ole välttämättä vastannut. Kuljetaan tämä reitti läpi vaihtopaikalta ja osuudelta niin, että koitan kertoa niitä asioita, mitä siellä on tullut nyt eteen ja esille ja mennään sitten sitä kautta, että zoomaan tuota karttaa niin että päästään sitten noille vesialueille myös, niin pystytte silloin katsomaan jopa tässä vaiheessa miettimään, että kuka milloinkin menee sitten vesille. Eli lähtöpaikka tosiaan on Ähtäri ja Mustikkavuoren lava.
Ja sinne on tarkoitus, jos saadaan onnistumaan, niin kokoonnutaan jo perjantaina sinne lavalle, mutta lähtö tapahtuu tosiaan lauantaina sieltä kello 11. Lähtö tapahtuu sieltä Mustikkavuoren lavalta ja lähdetään kohtuu kapeata vettä menemään kohti Vääräkoskea ja tämä on lyhyt osuus ja sinne tosiaan pyritään taas saamaan mahdollisimman paljon väkeä mukaan. Vaihtopaikka sinänsä Vääräkoskella on vähän haasteellinen, eli siellä ollaan myös vuonna 1994 tehty vaihto ja se on siinä virrassa, joudutaan nousemaan jokitöyrälle ja silloin kävin siellä syksyn aikaa ja silloin siellä oli kova virtaus, mutta sitten siellä on padot korjattu, niin viime kerralla kun kävin, niin silloin oli taas ihan leppeä tilanne ja siitä pääsee. Mutta Vääräkoskella tosiaan niin vanhan kartokiko-tehtaan rannasta tai ennen sitä tehdasta niin noustaan ylös ja siinä tulee 500 metrin maasiirto, eli sinne voimalaitoksen alapuolelle. Eli tässä näkyy se lähtöpaikka sitten seuraavalle osuudelle, joka on niin kuin Vääräkoskelta eteenpäin. Ja lähtö tosiaan tapahtuu silloin suunnitelmien mukaan kello 11 ja ollaan jo Vääräkoskella sitten tunnin melonan jälkeen. Siinä on 5 kilometriä matkaa. Ollaan tultu sinne. Kello 13 jatketaan Vääräkoskelta sitten kohti Killinkoskea ja siinä on vaihtelevaa olosuhdetta, pitkää suoraa ja sitten tulee muutamia kapekkoja ja päästään ihan jokialueelle. Ja tämän osuuden pituus on 17 kilometriä. Ja rantautuminen tapahtuu Killinkoskella, eli tavoite on, en ole saanut vielä ihan varmaa vastausta, osittain kyllä lupauksen, että voimme rantautua Inkan tehtaalla tai tehtaan rannassa ja siellä on käytössä myös museo ja museokahvila. Ja mikä tässä reitissä on miellyttävää, että tulee aika paljon näitä siirtoja, eli Inka tehdas on näillä kohtiin, niin sitten meille tulee vielä sieltä maasiirto kärryillä toiselle puolelle niin sinne voimalaitoksen rantaan, josta sitten lähdetään jatkamaan taas vesistöä pitkin. Ja tämä on osuus, jossa on kapeikkoja ja taas osuudelle niin saadaan yksi ohitus, eli siellä on Soinninkosken voimalaitos. Kohtuullisen helppo ohittaa, mutta kuitenkin joudumme kantamaan niitä kajakkeja sen verran, että pääsemme vasemmalta puolelta ohittamaan ja myös takaisin vesille, mutta se siirtomatka on tuommoinen 100 metriä suurin piirtein. Ja voimalaitoksen ohituksen jälkeen niin taas tulee kapeikkoja ja tullaan sellaiseen paikkaan kuin Lahdenkylän uimaranta. Kohtuullisen ahdas paikka, eli pysäköintiä varmaan tulee tapahtumaan tien varrella. Ja täällä meillä ei ole vielä ensimmäistäkään toimijaa. Tuo edellinen osuus muuten oli 8,5 kilometriä ja sitten se mikä tuli Killinkoskelta tänne, oli 8,5 kilometriä.
mutta siinä menee sitten tosiaan sen voimalaitoksen ohituksessa aikaa. Sitten lähdetään Lahdenkylän uimarannasta illalla tuossa 8 maissa melomaan ja päästäänkin jo sitten suuremmille vesille, mitä ollaan aikaisemmin tultu tuossa, ja jatketaan sieltä kohti virtoja ja siellä ennen kaikkea sellainen paikka kuin Perinnekylä. Pistän pikkasen tästä taas teille näin päin, että saatte kokonaisuudesta selvää. Eli tuossa on Lahdenkylän uimaranta ja siitä tätä reittiä kohtuu suoraan, niin tullaan sitten Herraskylään. Eli tuossa kohtaa, taas noin päin, niin meillä on sitten johtomeloja, saa päättää miten johtokanotti kulkee. Eli meillä on tästä suora reitti on vedetty kanavan läpi ja kilometriä pidempi reitti tulee täältä, jos kierretään näitä pieniä koskia, tullaan tähän. Tämä Herraskylän vaihtopaikka on sellainen, johon meillä ei ole vielä lupaa. Ja se oli vähän sellaista nihkeetä, mutta katsotaan, toivottavasti saadaan lupaa. Maailma ei siihen kaadu, jollei sitä saada, sillä meidän seuraava osuus Herraskylästä lähtee 23, ja jollei sitä tule, niin mennään suoraan, niin jatketaan tästä 4 kilometrin matka, niin täällä on virrat, niin ollaan siellä virroilla ja käydään sataman kupeessa tekemässä vaihto. Virroilla vaihto tapahtuu keskellä yötä, tai sanotaan, että puolen yön aikaan, ja yöosuus lähtee Virroilta sitten kohti Visuvettä, ja osuuden pituus onkin sitten jo 27 kilometriä, eli yöosuudelle sitten voi varata vähän enemmän aikaa, ja kokeneempia meloja niin jaksavat mennä läpi sen osuuden. Paljon on saaria matkalla, että varmasti nähtävää riittää silläkin osuudella. Ja aamulla saavutaan tuonne Visuvedelle kello 7, ja tästä meillä ei ole vielä saatu rantautumislupaa Visuveden satamaan. Paikka kuuluu Ruovedelle, joka on suhtautunut tosi positiivisesti. Meillä on kaikkiin muihin Ruoveden paikkoihin. Meillä onkin luvat, mutta tästä ei ole vielä lupaa tullut. Ja Visuvedeltä lähdetään kello 8 aamulla, ja nyt ollaan sitten jo sunnuntai-aamussa. Niin lähdetään jatkamaan matkaa, ja sitten tulee monelle melojalle tuttu paikka, niin ollaan Tuuhoskylässä ja Tuuhosen leirikeskuksessa tehdään vaihto. Tuuhosen leirikeskukseen tullaan tuossa 11 aikaa päivällä, ja siitä tehdään sitten, jotta saadaan vähän lyhyempikin osuuksia, niin tehdään Tuuhoskylästä ihan safari, joka on niin kuin niille, jotka eivät ole paljon meloneet ja pääsevät, niin kierretään tämä Salonsaari ympäri ja tullaan takaisin Tuuhoskylään. Ja sieltä lähdetään sitten niin liikenteeseen kello 17.30. Näillä näkymillä, ja melotaan kohti Vilppulaa. Kaupunki on Mänttä-Vilppula, mutta mennään kohti Vilppulan satamaan. Ja tämä on taas sitten pitkä osuus, 25 kilometriä päiväosuutena. Ja olemme Vilppulan satamassa, ja siinä on sitten se Vilppulan koski. Jos joku haluaa virrassa leikkiä, niin pystyy leikkimään siinä paikassa.
Vilppulan satamaan tullaan silloin sunnuntaina puolen yön aikaan ja siellä on lyhyt vaihto ja matka jatkuu yömelontana takaisin kohti Tuuhoskylää, eli jotakuinkin samaa reittiä, mutta enpä usko, että samat melojat kuitenkaan melovat tätä, mutta siinä on 50 kilometrin lenkki, jos sen tekee. Ja Vilppulasta, kun on tultu Tuuhoseen, jonne saavutaan silloin 6:30 aikaan, ja se on silloin maanantai-aamu, niin maanantai-aamulla sitten lähdetään kohti Ruoveden keskustaa ja mennään näitä kapeikkoja ja sitten aukeaa vähän suurempaa vettä myös Ruovedellä, niin päästään tänne Ruovedelle ja päästään Ruoveden kanoottipurjehtijoiden melontavajalle Pihlapirti, jossa ollaan joskus aikaisemminkin oltu. Ja se paikka on sovittu ihan ok. Tässä vieressä on olikohan sen nimeltään Haapasaaren lomakylä, että jos joku tarvii leirintäaluetta, niin siinä on leirintäalue sitten hyvin lähellä, että tässä on kilometrin matka, vajaa kilometrin melot Haapasaaresta Pihlapirtille. Ja Pihlapirtiltä sitten lähdetään jatkamaan matkaa niin kello 10, eli siellä on luvattu tarjoa meille aamiaista, niin lähdetään Pihlapirtiltä jatkamaan kohti Muroletta ja Murolen kanavaa, ja täällä on iso selkää, kapeikkoja, ja otetaan tätä taas vähän pienemmäksi, niin on helpompi seurata sieltä. Eli tuolta tullaan Ruoveden Pihlapirtiltä ja mennään tämä reitti tänne Muroleen. Murolen kanssa ei ole mitään sovittu, mutta siellä on paikalla varmasti joku yrittäjä, koska siellä on ihan tämmöinen satamakahvi tai satamakahvilaksi varmaan voi sanoa, varmaan ruokaa tarjolla ja muuta. Murolessa ollaan kello 16 ja se Ruovedeltä tullut melontamatka on ollut taas vaihteeksi 25 kilometriä. Kello 17 lähdetään Murolesta kohti Kurua ja matkalla on vaihtoehtoisesti kanava tai koski, joka on erittäin helppo laskea suoraan läpi, että siinä ei ole mitään kääntymisiä eikä mitään muuta, niin tuosta menee kanava ja koski on tuossa vieressä, mistä viiva menee kosken kautta. Ja sitten suureneekin vedet entistä suuremmiksi. Tulee kapeikkoa tuolla lopussa, päästään Kurun satamaan ja sieltäkään ei ole tullut vielä vastausta, mutta Kurun satamassa on, sieltä on tehty lupahakemukset, mutta katsotaan milloin meille tulee vastaus sieltä. Eli Murolesta Kuruun on 12 kilometriä ja saavumme Kuruun kello 19 illalla. Siellä on tunnin vaihto ja lähdetään sieltä sitten 17 kilometrin melontamatkalle kohti Parkkuuta ja siellä on ahdas vaihtopaikka. Lupa meillä on, mutta siellä ei ole tällä hetkellä mitään palveluita ja niin kuin sanoin, niin ahdas paikka. Parkkuusta lähtee taas sitten yömelonta
kohti tiistai-aamua ja siellä matkaa tulee yön aikana noin 25 kilometriä, riippuu johtomeloista. Suorin reitti sinne on 14 kilometriä seuraavalle vaihdolle, mutta yöllä ei tehdä vaihtoja, joten yömelojat saa rauhassa käydä katsomassa auringonlaskua ja auringon nousua sitten tuolla isoilla vesillä, eli täällä sitten löytyy jo paljon vettä. Eli reitti kulkee täältä ja tullaan, no nyt mentiin jo ohi, eli tullaan, tuolla on parkko. Tosiaan se yömelonta sitten lähtee ja menee niin, että saapuu tuonne Mustaniemeen. Ja tämä on paikka, vaikka haluaisitte yöpyä siellä, niin tämä on yksityisen mailla ja yksityinen maanomistaja antoi meille luvan tehdä vaihdon. Siellä on hänen tämmöinen satama, josta hän toimittaa tavaroita ympäri tätä Länsiteiskoa ja näitä vesistöalojen Mäkelä ja muualle, niin sinne ei ole sitten luvallista mennä yöpymään. Vaihto saadaan tehdä, eli aamulla voi tulla vaihtoon ne, jotka tulee ja sitä kautta sitten lähtee. Eli siellä on vaihto kello 6 aamulla. Ja se on tiistai-aamu, eli juuri ennen melajuhlaa sitten. Eli kello 7 lähdetään Mustaniemestä tiistai-aamuna ja lähdetään melomaan Isoa Selkää, ja kuten näette, niin nyt ollaan Näsijärvellä ja jossain vaiheessa varmasti tulee Näsinneula näkyviin ja se on pitkällä vielä siinä vaiheessa, kun se ensimmäisen kerran nähdään. Ja melotaan tänne Mutalaan. Ja Mutalassa ollaan kello 13 ja taas ollaan kohtuuahtaassa paikassa pienellä uimarannalla, muuten viihtyisä, mutta hirveän paljon ei ole tilaa, että nyt tien varteen taas joudutaan jättää autoja ja siinä oli aika paljon mutkia, niin kannattaa olla varovainen siinä vaiheessa. Ja Mutalasta sitten lyhyt osuus on kymmenkunta kilometriä ja tullaan paikkaan nimeltä Pimeäsalmi. Pimeäsalmella on paikka nimeltä Telakka ja siellä pidetään meidän melajuhla ja melojat tulee sinne kello 15.30 tiistaina. Melajuhlan paikan kanssa on sovittu kaikki ja sinne ollaan tekemässä ennakkovarauslistoja ja muita, että siellä on jonkin verran pieniä mökkejä. Sitten siellä on tämmöinen karavaan-alue sekä teltoille mahdollisuus, niin siellä on kaikille meille ja semmoinen ravintolapaikka, jossa on ulkoterassia ja muuta, niin parhaimmillaan ovat kuulemma 600 ihmistä siellä ruokkineet, että meidän pitäisi aika hyvin siellä selvitä. Siinä sitten pysähdytään se yö, vietetään melajuhla ja seuraavana aamuna matka jatkuu kello 7 ja lähdetään sitä loppuosuuksia tekemään. Vielä ollaan Näsijärven puolella ja nyt ollaan sitten ihan oikeasti, jos tulee paha keli, niin sellaisilla paikoilla, että joudumme sitten katsomaan tilannetta aika tarkkaan, että miten siellä kuljetaan. Eli tullaan Tampereelle ja paikka on Vihurin melontavaja. En ole vielä kysynyt sitä
suoranaista lupaa keskustelua ollut, mutta uskon, että melontaseura meidät nyt ottaa tekemään vaihdon ja Vihurilla oltaisiin silloin aamulla kello 10 ja sanotaan vielä, että se on keskiviikkoaamu, niin sitten menee paremmin, kaikki on kartalla. Ja kuten näette, niin viiva ei tästä jatku. Joskus aikaisemmin mentiin tuolta uittotunnelin läpi, mutta uittotunneli on nyt tällä hetkellä remontissa ja meillä ei ole sinne mitään asiaa, joten tässä nostetaan kalusto autojen katolle ja kuljetetaan se Siuroon. Hetkinen, otetaan vähän pienemmäksi vielä. Niin. Mennään täällä, ohitetaan autolla, samalla tuossa on Melon voimalaitos, niin ei tarvitse sitä kantaa. Eli tullaan Siuroon ja Siurossa me oltiin viimeksi vuonna 2019, kun tultiin Parkanosta tai tuolta Kihniöstä lähdettiin melomaan silloin, niin Siurossa oli vaihtopaikka. Sama vaihtopaikka, siinä on Eräketun myymälä, että jos joku haluaa käydä katsomassa melontavarusteita ja muita, niin sielläkin on mahdollista käydä. Siurosta startataan taas silloin keskiviikkona liikenteeseen ja nyt aletaan sitten lähestymään Kokemäenjokea. Vielä ollaan kuitenkin järvialueella ja matkaa seuraavaan vaihtopaikkaan on 19 kilometriä ja paikka on Ellivuori, joka sijaitsee tuossa. Ja Ellivuoren kanssa ei ole myöskään vielä käyty läpi kaikkia keskusteluita, että pyydetään luvat sinne vielä, että saamme käyttää rantaa. Uskon, että he hyväksyvät meidät sinne, mutta ensin tarvii kysyä ja varmistaa. Ellivuoresta jatketaan eteenpäin ja matkaa tulee 13 kilometriä. Ollaan kapeikoissa ja tähänkin mahtuu tuuli vielä aika hyvin. Niin tullaan Sastamalaan. Täällä on oltu jossain vaiheessa, muistan sen, siellä on tosi kaunis ranta, hiekkaranta ja tästä sitten Sastamalasta, niin kun tulemme sinne kello 19.30, niin lähtö on kello 20 ja seuraava osuus on 15 kilometriä, mutta nyt alkaa sitten Kokemäenjoki ja alkaa se voimalaitoshyppely taas. Kaikki tykkää varmaan siitä, kun saa vähän jalotella välillä, mutta mennään noin, mitähän mä sanoisin, 3-4 kilometriä ja meillä on ensimmäinen voimalaitos, joka joudutaan vielä niiden melojen toimesta kantamaan ohi, jotka ovat tällä reitillä, niin siinä on Tyrvää voimalaitos ja niin se joutuu tosiaan melontamatkalla olevat melojat kantamaan ohi. Ja Kokemäenjokea pitkin mennään ja tullaan Äetsän voimalaitokselle, jossa on sitten vaihto. Ja Äetsän voimalaitokselle tullaan puolen yön aikaa ja siitä sitten koitetaan kuitenkin päästä yöosuudelle. Vaihtoaika on laitettu puoleksi tunniksi, mutta siinä on 28 kilometriä matkaa ja aikaa on kuitenkin aika ruhtinaallista sitä meloa, sitä jokiosuutta. Eli täällä Kokemäenjokea, katsotaan mistä haaroista sitten siellä mennään. Olen ensi viikolla menossa Porin suuntaan keskustelemaan asioista ja silloin saadaan varmasti tarkemmin nämä haarat, mistä kannattaa meidän mennä. Mutta tässä on sitten Risteen koulu, joka on myös Satakunnan kansansoudussa ollut vaihtopaikkana ja sinne tullaan torstai-aamuna kello 6.30 ja siinä toivotaan, että saadaan joku tekemään sinne meille aamupalaa. Tarkoitus on tunnin kuluttua siitä lähtee, eli 17.30 ja lähtee jatkamaan taas jokimelontaa. Ja
täältä kierrellään. Matkaa on tonne 17 kilometriä tullaan Kolsin voimalaitokselle. Ja taas voimalaitoksella pidetään vaihto, jotta on niitä kantajia riittävän paljon siellä. Saadaan nätisti ohitettua. Varmaan saadaan tietää Satakunnan kansansoudulta tarkemmin sitten, että miten nämä kannattaa ohittaa siellä, että he kuitenkin isoja kirkkoveneitä ovat roudaneet näistä paikoista läpi. Niin mennään sitä kautta. Ja sieltä lähdetään sitten etenemään. Joki jatkuu. Ja sitten tullaan Harjavallan voimalaitokseen. Vaihto Harjavallan voimalaitoksella. Ja sen verran, mitä nyt on soutajien kanssa keskustelun, tämä on se kaikkein pahin ohitus sitten, että koitetaan saada, jos saadaan sinne jotain kuljetusta järjestymään tai miten se menee, mutta tämä on ennakkotietojen mukaan kaikkein pahin ohitus. Toki olemme menneet aikaisempina vuosina tämän ihan omiin voimin, ettei ole mitään kuljetuksia ollut, mutta katsotaan miten se järjestyy. Sieltä lähdetään melomaan kello 19, eli me ollaan näin jokea melottu päivän verran ja tullaan Ulvilaan. Siinä on ihan nätti tämmöinen puisto, ranta. Ja tässä vaiheessa voi sanoa, että nyt on sitten jo voimalaitokset ohitettu. Tullaan Ulvilaan kello 23 ja aikataulusyistä ja sitten kaikista toivomuksista, niin tässä vaiheessa me pidämme tauon niin, että kaikki käyvät nukkumassa ja tarkoitus on, että aamulla lähdetään Ulvilasta kello 6 jatkamaan matkaa ja se on perjantai-aamu, niin jatketaan matkaa kohti Poria ja Kirjurin luotoon. Ja Kirjurin luodolle tullaan 8 aikaa aamulla ja lähtö sieltä on sitten eteenpäin jokea niin kello 9. Ja nyt nämä viimeiset pätkät on sitten lyhkäisiä pätkiä, nämä on 10 ja 13 kilometriä tällaista, että siihen kaikki sopii. Lähdetään melomaan ja varmaan otetaan se haara, että tässä nyt on piirretty täältä aikaisin, mutta ehkä otamme sen haaran, että käydään moikkamassa sitten Porissa Melamajaavien vajalla ihmisiä, jos ne on silloin tullut, tai katsotaan lähteekö sieltä sitten porilaisia matkaan. Ja melotaan täältä ja tullaan tänne Suistoon, eli Metsämaa satama, pieni satama. Ja sitten ollaan jätetty tällä hetkellä toi jokiosuus taakse. Ja tässä vaiheessa aletaan katsomaan sitten, että millaista keliä meille luvataan viimeiselle osuudelle. Ja viimeinen osuus menee sitten täältä Meriporin kautta, mennään Eteläselkään ja tullaan sitten tänne melkein avomerelle, mutta päästään Reposaareen. Ja Reposaaressa niin meidän pitäisi sitten olla siinä isolla puistoalueella niin noin 15.30 niin perjantaina. Ja siinä on sitten näitä ravitsemuspaikkoja, joita sitten katsotaan tarkemmin, että löydetäänkö sieltä joku yhteistyökumppani, mihin kannattaa sitten porukan ohjautua. Tällaisilla puitteilla nyt on tarkoitus vetää ensi kesä ja käydään läpi noita, mutta kartta ja aikataulu varmaan tulee mahdollisimman nopeasti, kun saadaan sovittua jotakuinkin kaikki vaihtopaikat niin, että meillä ei tule mitään väärinkäsityksiä niiden vaihtopaikkojen kanssa, että on kaikki sovittu ennakkoon ennen kuin kaikkia julkistetaan.
näin. Olen pahoillani, mulle kuuluu täällä edelleen kaikuminen, toivottavasti saitte jotain selvää. Että... Hyvin selkeästi kuuluu tänne. Kiitoksia, Kari. Yes. Joo, näin on 38. reitti julkaistu. Reitti saanut ensiesittelynsä. Tässä kevättalven mittaan pidetään varmastikin toinen webinaari vielä reitin osalta ja siinä yhteydessä kerrotaan sitten noista vaihtopaikkapalveluista ja aikatauluista tarkemmin. Tämä reittiesittelyn tallenne tulee Suomi Melo YouTube-kanavalle varmaan huomisen päivän aikana. Sieltä sitä voi katsella ne, jotka ei nyt päässyt mukaan tai jos pitää palautella mieliin, että missä sitä mentiinkään, niin varmaan huomisen päivän aikana se sieltä löytyy. Mikäli teillä on kommentteja, vinkkejä, ideoita, niin heittäkää niitä tuonne keskustelukenttään tai sitten Karille sähköpostitse. Näytän nuo Karin yhteystiedot vielä tuossa. Ja nyt pitäisi minun ruutu olla vuorostaan jaossa. Eli @suomimelo.fi on tuo Karin sähköpostin loppu. Niin sinne ideoita ja erityisesti on arvokkaita yhteystiedot, mikäli noihin pimeisiin vaihtopaikkoihin teiltä semmoisia löytyy, niin otetaan suoraan yhteyttä oikeaan henkilöön. Seuraavaksi Suomi Melo ry:n talvi jatkuu siten, että työstetään tuo käsikirja loppuun. Muutamia artikkeleita sinne vielä odotetaan ja muutamat yhteistyökuviot on vahvistumatta, niin nämä kun saadaan julkaisukuntoon, niin pistetään käsikirja tuonne meidän nettisivuille julki. Sitten tiedotusluontoinen asia, ennakkotieto siitä, että tulevana syksynä syyskuussa järjestetään Suomi Melo viikonloppu, eli viedään noin bussilastillinen Melojia melomaan Vironmaalle. Tarkka kohde ei ole vielä tiedossa, mutta perinteisesti on ollut seikkailua isolla S:llä, joko jokimaisemissa tai merimaisemissa. Tästä lisää infoa heti kun sitä on. Ja muistutuksena vielä loppuun se tärkein, eli käykää ilmoittautumassa. Ilmoittautuminen on käynnissä ja tämä edullisin hinta-askelma pätee edelleen tuonne helmikuun loppuun asti. Eli mitä aikaisemmin me saadaan tieto ilmoittautuneista melojista, eli tarkoitan siis sitä määrää, paljon meillä on osallistujia, niin sen helpompi meillä on lukita noita vaihtopaikkapalveluita. Erityisesti nuo koronavuodet teki sen, että sekä yhdistykset että yritykset ovat todella kiinnostuneita siitä, paljon heille on tulossa asiakkaita. Ja mikäli tätä tietoa meille ei ole antaa, niin välttämättä siellä vastapuolella ei ole kiinnostusta ruveta hommaa järjestämään. Eli tämän takia kannustetaan teitä ilmoittautumaan mahdollisimman aikaisin, että helpotettaisiin tätä meidän yhteistyötä noiden vaihtopaikkojen kanssa. Hyvä, siinä minun asiat ja Karillakaan ei tainnut olla lisättäviä. Laittakaa info tulemaan, mikäli teillä semmoista löytyy. Seuratkaa Suomi Melo tiedotuskanavia, nettisivujamme, Facebook-kanavaa, Instagramia. Sieltä kevään mittaan niin tulee ajantasaista tietoa tästä tapahtuman valmistelusta. Kiitos kun olitte mukana. Tuossa seurasin niin semmoinen 70, taisi olla melkein 80 ihmistä enimmillään mukana kuuntelemassa. Hieno määrä melontatapahtumasta ja melonnasta kiinnostuneita ihmisiä. Kiitoksia teille kaikille. Niin tältä erää tilaisuus päättyy tähän ja palataan taas näille kanaville tuonnempana. Hyvää talven jatkoa.